Moi! Viime videossa mä haukuin lyttyyn perinteiset kielikurssit. Te tiedätte jo, että mä suosin luonnollista oppimistapaa, enkä mä käytä aikaa kieliopin pänttäämiseen. Mutta mitkä asiat on tärkeimpiä oppia uudessa kielessä? Tässä videossa mä kerron teille, mitkä asiat mä opettelen ensimmäisenä ja mistä on ollut mulle eniten hyötyä, kun mä oon kommunikoinut vieraalla kielellä, jota mä en oo opiskellut kauhean kauaa. Ensimmäinen ja ehdottomasti tärkein asia on osata kertoa itsestään. Kun sä opiskelet uutta kieltä ja ehkä vihdoin uskallat puhua sitä jonkun kanssa, niin sä et todennäköisesti ala arvostella EU-vaalien tuloksia tai kehitellä ratkaisuja ilmastonmuutokseen. Ei, sä puhut susta itsestäsi. Ja mä oon huomannut, että ensimmäiset asiat, mitä kannattaa opetella sun nimen ja kotipaikan lisäksi, on se, miksi sä opiskelet tätä kieltä. Kun sä tapaat suomalaisia, niiden mielestä on ihan älyttömän mielenkiintoista ja outoa, että joku haluaa opiskella suomea. Opettele siis kertomaan sun tarinas suomen kielen kanssa. Minkä takia sä oot aloittanut opiskelemaan sitä, kuinka kauan sä oot opiskellut, millä tavalla sä opiskelet ja mille tasolle sä haluaisit päästä. Mä sanoisin, että tää on paljon tärkeämpi ja mielenkiintoisempi tieto kuin se, kuinka monta siskoa tai veljeä sulla on. Toinen tosi tärkeä asia on osata esittää kysymyksiä, koska on aina helpompi kuunnella kuin puhua. Sä saatat ymmärtää tosi hyvin puhuttua suomea, mutta et vaan saa vielä itse puhuttua. Opettele siis esittämään kysymyksiä, koska niiden avulla sä näytät, että sä osaat suomea ja saat sun juttukaverin puhumaan sulle suomeksi, mikä on sulle erittäin hyödyllistä, koska ensin tulee ymmärrys ja sen jälkeen puhe. Ja ihmiset tykkää puhua itsestään, joten kannattaa opetella, miten kysyä toisen elämästä suomeksi. Mistä sä oot kotoisin, kauanko sä oot asunut täällä, mitä sä opiskelet, mitä sä teet työkses. Ja sit vähän tuttavallisempia, mitä sä aiot tehdä ensi viikonloppuna tai millainen viikonloppu sulla oli. Kolmas tärkeä asia, jonka mä opettelen aina aika alussa, on perusverbien taivutukset. Okei, tää saattaa tulla yllätyksenä, koska mä sanon aina, että ei kannata opetella kielioppia ulkoa. Mä oon kuitenkin huomannut, että kun sä osaat tosi hyvin muutaman perusverbin, sä pääset jo tosi pitkälle. Opettele siis taivuttamaan presensissä, imperfektissä, perfektissä ja konditionaalissa sellaiset verbit kuin olla, tulla, mennä, haluta, osata, tietää ja tykätä. Nämä on sellaisia verbejä, jotka toistuu puheessa koko ajan, joten jo pelkästään mun videoiden avulla te ehkä osaatte jo kaikki. Sitten viimeisenä vinkkinä sellainen asia, että muistakaa se, että te opiskelette tätä kieltä teidän omaa elämää varten. Jos susta tuntuu, että sä et tuu puhumaan säästä suomeksi, niin sun ei kannata opiskella sääsanastoa ensimmäisenä. Mieti, millaisista asioista sä yleensä puhut ihmisten kanssa ja keskity niihin aihealueisiin. Mä esimerkiksi harrastan kuntosalilla käymistä, joten mä katson treenaamiseen liittyviä videoita, jotta mä opin sellaista sanastoa. Toivottavasti näistä vinkkeistä on teille hyötyä. Ei muuta tällä kertaa. Moikka!